lenkkutuntia tänään? Ei oo, että opettaja sairaana, täällä on vaan nimilista. Joo, no heti kuun nimen siihen listaan. Tää on oma hoida. Kaiken sulle annoin, koitin pitää mitä vannoin, etten koskaan jättäisi sua. Siivillä aika lentää, nyt ei oo enää enempää, ja mä pyydän, et ymmärtäisit mua. Niinku enkeli, vaik et mua aina nää, oon silti aina täällä. Tulin tänne, sitoin jo jonkun aikaa, ja todellakin olen kiintynyt tähän paikkaan. Herännyt ja tullut kouluun joka säällä, vaikea kuvitella, etten enää kohta olekaan täällä. Tuntuu, että niin on aina tehnyt, aina. 3 vuotta nopeasti on aika mennyt. On vasta havahtunut, et miten aika kuluu. Ehkä nyt on aika muistella, mitä on tapahtunut. Tammikuussa arsin vuoden ekat kaalia terassin, ja sitten helmikuussa oli vanhojen taas. Tullut luettua ja tullut treenattua, tullut juhlittua ja sitten bendattua. Ja vaikka joudun vähän ekstra rutsin tehtäviä tekemään, ja vaikka välillä oli raskas, en vaihtaa silti hetkeekä halan sua. Kivusta tekis mieli huutaa, keväällä ei jatke takaa samaa suuntaa. Niinku enkeli, mun on pakko lentää, en voi pidempään jäädä. Niinku enkeli, vaik et mua aina nää, oon silti aina täällä. Oon silti aina täällä. Nyt treidattiin tänne suoraan tyylit pahkas. Toi kiitollinen, et pääsin eron sitä peskusta. Olin just tottunut aamuihin aikaisin. Sit Raimo avas ovet, kokeisi sairaimpii. Jo ykkösen mut pysty paikanta kahvipuusta. Pulla kahvi, pelikortit, mä en tarvi muuta. Muista maanantai aamu ja ne omat hyppytunnit. Nyt kaikki on valmista, paitsi opon kurssit. Täällä talusta puhtaan oma tunnon. Äpärät on hallussa ja mä oon dempi kunnos. Oli aamutreenit, sori että olen myöhässä. 75 kurssia on aikamoinen työmäärä. Ilman etusivu on punaista täynnä. Ehkä pitäis vähän enemmän koulussa käydä. Vaikka nyt mun täytyy oppi päästää irti, niin muista et on aina täällä silti. Niinku enkeli, mun on pakko lentää, en voi pidempään jää.